Tere tulemast kõigile, tervetuloa kaikille tänne juhlaseminaarin. Minun nimeni on Harri Tiido, olen Viron endinen suurlähettiläs Helsingissä. Ja pari sana alustukseksi. Me hakkame rääkima nii eesti kui soome keeles, eeldades, et enamus saab mõlemast keelest aru, võib-olla kõik ei saa, aga võib rääkida seega nii eesti kui soome keeles. Elikkä saa käyttää sekä viroa että suomea, jos puhutaan. Toiseksi, agendamme on hyvin tiivis tänään, jos sittenkin voitte katsoa. Ja kysymyksiä sekä kommentteja varten meillä on järjestelmä, joten avulla on mahdollista lähettää oma mielipiteitä tai kysymyksiä meille. Ja kuvaruudussa näkyy se slido.com, että sinne saa lähettää kysymyksiä, mielipiteitä ja ne kuvataan myöskin kuvaruutuun. Lopussa tulee semmoinen tiivistelmä niistä mielipiteistä ja ymmärtäkseni järjestäjät tulevat lähettämään sähköpostitse ne kysymykset ja mielipiteet myös kaikille osallistujille myöhemmin. Salissa on silti myös 2 mikkiä kysymyksiä varten. En ole varma, että jää aika siihen, mutta koetetaan, jos joku paneeli tulee lyhyempi, niin saa kysyä kysymyksen tai ehkä parikin. Ja en tule haaskamaan sen enemmän aikaa, aloitetaan. Ja avauspuhe on ministeri Anne-Mari Virolainen. No kaikki jo tietävät ja tuntevat hänet hyvin. Ja hän tulee keskittymään Viron ja Suomen tulevaisuusraportin suomenpuolisena kirjoittajana juuri siihen raporttiin. Niin että puheenvuoro on teidän, rouva ministeri. Hyvät ystävät, kiitän kunniasta saada tulla avaamaan tämän teidän Kauppakamarin 30-vuotisjuhlaseminaarin. Se on vaarallista, kun poliitikolle antaa puheenvuoron ja sen jälkeen sanoo, että aikataulu on tiivis ja koita olla vielä nopeampi kuin ajattelitkaan. Mutta koitan parhaani. Meidän Suomen ja Viron ulkoministeriöt tilasivat suhderaportin 100-vuotisten diplomaattisuhteidemme kunniaksi. Ja tämä raportti luovutettiin pari viikkoa sitten maanantaina meidän maiden pääministereille tuolla Stenbockin talolla. Ja ainakin se meidän pienessä huoneessa pitämä tilaisuus sai niin lämpimän vastaanoton, että oletan ainakin, että meidän pääministerit ovat tyytyväisiä raportin sisältöön ja suosituksiin. Ja itse asiassa meillä on sovittu jo kesäkuun alkuun seuraava seminaari, jossa sitten vastuutetaan maittemme ministereitä viemään asiaa eteenpäin. Me aloitimme tämän työn koronan keskellä naistenpäivänä 2021 ja me päätimme tämän raportin 22. helmikuuta tänä vuonna, 2 päivää ennen kuin Venäjä hyökkäsi Ukrainaan. Tässä meidän raportissa lähtökohtana oli se, että niin sanottua kovaa turvallisuutta ei käsitellä lainkaan, vaan katsotaan näitä muita osa-alueita. Mutta kun tilanne on tämä, niin siellä Stenbockin talolla jo Jaak Aaviksson kanssa totesimme, että kyllä se siltä vaikuttaa, että tämä muuttunut turvallisuustilanne tulee tiivistämään meidän yhteistyötämme aivan uudella tavalla, mutta se on sitten eri raportin aika. No, tämä raportti, minkä saimme valmiiksi, niin se on esitys mahdollisuuksista luoda uusia edellytyksiä laajemman hyvinvoinnin rakentamiseen. Tämän matkan aikana olen saanut huomata sen, että me olemme paljon enemmän kuin toistemme naapurit. Meidän kielet ja kulttuurit yhdistävät meidän kansalaiset jo historiallisessa mielessä. Ja kun mietimme tätä 100 vuotta, kun olemme tehneet yhteistyötä, niin suhde on jatkuvasti kehittynyt parempaan suuntaan.
Silloin kun Viro liittyi EU-hun vuonna 2004, niin sitä ennen 2003 oli tehty jo ensimmäinen raportti ja sitten silloin sovittiin, että näitä raportteja tehdään 5 vuoden välein. Seuraava tehtiin 2008, mutta sitten tapahtui jotakin, että nyt tämä 3. raportti julkaistiin vasta vuonna 2022. Kun nimi on tulevaisuusraportti, niin me tietysti haluamme nähdä keskipitkän aikavälin yhteistyömahdollisuuksia ja plus sitten vielä pidemmälle. Ja me ajattelemme niin, että tulevaisuudessa 2030-luvulla me näemme 2 vaurasta pohjoismaista kumppania osana kestävästi kehittyvää globaalia taloutta. Me olemme molemmat maailman mittakaavassa pieniä maita, meillä on hyvinkin harvinaiset kielet, mutta me olemme voineet osoittaa, että me voimme olla roolimalleja. Suomi, onnellinen demokratia ja arvostettu globaali kumppani, ja Viro, dynaaminen, varsin rohkeasti digiteknologiaa ja yhteiskunnan avoimuutta hyödyntävä uudistaja. Yksi huomionarvoinen asia on, että Viro on kaventanut menestyksekkäästi maidemme välistä taloudellista kuilua, ja me uskomme niin, että tätä kuilu vielä kuroutuu umpeen tulevina vuosikymmeneinä. Ja se tekee sen, että me olemme tasavertaisia strategisia kumppaneita. Nyt kun me katsomme tätä mutta moninapaista geopoliittista toimintaa, niin meidän on tietysti pakko arvioida uudelleen taloudellisia, sosiaalisia, ympäristöllisiä ja poliittisia toimintatapoja. Politiikassa muutos on yleensä valitettavan hidasta ja vaikeaa, mutta onneksi yritykset pystyvät ketterään toimintaan. Ja sen takia me uskomme, että yritykset ovat avainasemassa tässä meidän uudessa mahdollisessa suhteessa. Tämä raportti luonnollisesti analysoi alueellista ja globaalista kontekstia siinä sitä ympäristöä, missä suomalaiset ja virolaiset yritykset toimivat. Ja me toivomme, että nimenomaan meidän rajat ylittävällä yhteistyöllä pystytään ennen kaikkea lisäämään omaa kilpailukykyämme, mutta myös tuottamaan lisäarvoa muille. Eli senpä takia tämä raportti on nimetty 1+1=3. Eli sillä haluamme kertoa, että kun me yhdistämme viisaat voimat yhteen, niin me pystymme tuottamaan lisäarvoa muillekin. Mun oma tausta on liike-elämässä 18 vuoden ajalta ja nyt olen ollut 15 vuotta kansanedustajana, tehnyt hyvin paljon yritysvierailuja. Niin melkein kaikkialla yritysten viesti on, että älkää te poliitikot puuttuko meidän bisnekseen, mutta huolehtikaa, että toimintaympäristö on ennustettava, että lainsäädäntö ei ole poukkoileva ja ennen kaikkea verotus ennustettavaa. Tämä sama tuli kyllä tässäkin raportin eri yritystapaamisissa, tämä sama viesti tuli läpi. No, missä me näemme sitten, että mitkä ovat ne keskeiset kasvun mahdollisuudet, niin me olemme luonnollisesti molemmat hyvin innovatiivisia toimijoita. Nyt on meneillään maailmanlaajuinen digitaalinen ja vihreä siirtymä. Tämä ei koske pelkästään Euroopan unionia, vaan tämä koskee koko maailmaa. Niin senpä takia meillä on lukematon määrä mahdollisuuksia yhteistyöhön monella eri sektorilla. Puhumme sitten alustataloudesta, peliteollisuudesta, ohjelmistopalveluista, vihreästä teknologiasta. Siellä on valtavasti mahdollisuuksia ja ennen kaikkea nämä mahdollisuudet pystytään skaalaamaan globaalisti. Me jaottelimme tässä raportissa Suomen ja Viron yhteistyön 4 kokonaisuuteen. No mistä se kaikki tieto tuli? No se tuli siitä, että me järjestimme pyöreän pöydän keskusteluita, jossa meillä oli yritysten edustajia, tiedemaailman edustajia, yliopistohenkilökuntaa, ministeriöistä, eri organisaatioiden asiantuntijoita. Niin se valtava tietomäärä, niin me teimme
jos voisin sanoa, tietynlaista klusterianalyysiä, että jaottelimme niitä suosituksia, mitä eri keskusteluissa syntyi, ja niistä tuli sitten nämä 4 kokonaisuutta, jotka ovat ensimmäisenä digitaalinen johtajuus, toisena ketterät taloudet, kolmantena vihreä tulevaisuus ja neljäntenä laajennettu kulttuuri. Ja näihin kaikkiin tuli yhteensä 19 toimenpidesuositusta. Ja oikeastaan se, mikä on niin kuin kaiken ydin, on se, että meidän pitäisi pystyä synnyttämään tämän Suomenlahden molemmin puolille tämmöinen Finest Startup Hub. Juuri luin, että Viroon taisi tulla se 10. yksisarvinen, eli seuraamme kateellisena sitä kehitystä ja tietyllä tavalla haluaisimme päästä mukaan tähän kasvuun. Tästä digitaalisesta johtajuudesta niin näissä suosituksissa on, että pyritään saamaan Suomen ja Viron julkisten palveluiden tehokas integrointi, mutta ennen kaikkea, että osoitetaan johtajuutta, kun tehdään nykyaikaisia ratkaisuja liikkuvien kansalaisten tarpeisiin. Tämä on semmoinen asia, joka tuli kaikissa tapaamisissa esiin. Oli sitten kysymys opiskelijoista, yliopistohenkilökunnasta, bisnesihmisistä, että tämä liikkuminen Lahden molemmin puolin ja siihen liittyvät arjen ratkaisut, niin ne pitää hoitaa. Ja tämä viesti meni myös pääministereille ihan erikseen. Sitten tietysti siellä on älykkäitä logistiikkajärjestelmiä, infran kehittämistä, toimivaa yhden klikkauksen joukkoliikennettä. Ne on juuri niitä arjen ratkaisuja. Sitten kun me puhutaan ketteristä talouksista, niin tässä me tullaan siihen toimintaympäristön kehittämiseen, että yrityksillä on mahdollisuus menestyä, yrityksillä on mahdollisuus synnyttää uutta kasvua. Ja tässä on juuri se tämän koko raportin ydin, eli Finest Startup Hub. Ja tämä on semmoinen asia, missä tämän hetken tilanteessa, jossa jokaisessa läntisessä maassa tuntuu olevan osaajapula, niin meidän pitää pystyä houkuttelemaan ulkomaisia osaajia joko Tallinnaan tai Helsinkiin. Ja sen lisäksi, että me pystymme houkuttelemaan heitä tänne, niin meillä pitäisi olla niin joustavat maahantulokäytännöt, että nämä ihmiset pääsisivät nopeasti töihin. Koska meillä on ainakin Suomessa se ongelma, että se prosessi on niin valtavan pitkä, että jos se intialainen koodari on hakenut Suomeen ja 6 kuukauden kuluttua, niin hänen hakemuksensa on vielä niin sanotusti pinon pohjalla, niin hänellä on jo asunnot sun muut hoidettu tuolla monessa muussa maassa. Tämä on sellainen, että tähän me halutaan keskittyä todella vahvasti. Sitten yksi meidän ehdotus on, että pilotoidaan viennin edistämis- ja kehitysyhteistyötoimia. Pienet resurssit, niin meidän on pakko pystyä puulaamaan niitä yhteen. No sitten kolmantena tähän vihreään siirtymään, niin tässä raportissa me korostetaan sitä, varsinkin kun meillä on nyt tarjolla EUn elpymisvälineestä tätä rahaa, mutta erityisesti nyt, kun meidän on pakko päästä eroon venäläisestä energiasta, niin kaikki te, jotka toimitte energia-alalla, niin pistäkää nyt aivonystyrät pyörimään, että miten me saadaan siihen ratkaisuja. Sitten siinä viimeisenä, kun me puhutaan tästä laajennetusta kulttuuriyhteistyöstä, niin siihen sisältyy myös koulutus. Meillä on maailman parhaimmat koulut ja maailman parhaimmat opettajat, ja maailmalla on oppimisen kriisi. Tämä on yksi selvä yhteistyön alue, missä meillä on molemmilla paljon annettavaa. Ja sitten mä haluan mainita tähän liittyen, me kuvittelemme, että me tunnemme toisemme. Mutta loppujen lopuksi meillä on tässä vuoden aikana, mä ainakin huomasin, että on paljon sellaisia asioita, mikä ei ollenkaan vastaa sitä mun kuvitelmaani. Ja mä huomaan, että täällä on eräs henkilö paikalla, joka ehdotti, että tehdään tämmöinen sosiologinen tutkimus, jotta me tiedämme, miten me oletamme toinen toisistamme. Ja sitten se, mitä siitä saadaan ulos, niin sitä voidaan käyttää myös sitten kaupallisiin tarkoituksiin.
muun muassa matkailun houkuttelemisessa. Mä huomaan, että kello käy niin paljon, että mun täytyy nyt ruveta vetämään yhteen tätä, niin mä sanoisin näin, että meidän vahvuutena on vahva kansallinen ja kulttuurinen identiteetti, innovatiivinen ja teknologiamyönteinen ajattelutapa. Sen lisäksi meidän on huomioitava meidän tämän päivän nuoret. Meidän nuorilla ei ole sellaista yhteyttä, mitä heidän vanhemmillaan oli tai isovanhemmillaan. Tässä meidän pitää pyrkiä auttamaan, että on sitten kysymys koulutuksesta, yritystoimistasta tai kulttuurin alalta. Mä näen sen, siinä peliteollisuudessa on ihan valtavat mahdollisuudet. Mä olin vaikuttunut viime kesänä, kun järjestettiin Pärnu Gamesit. Siellä oli 8 viikkoa pelialan osaajia Suomesta ja Virosta ja kansainvälisiä nuoria. Sieltä syntyi muutama startup-yrityskin. Et kun pystytään luomaan niitä alustoja, missä nuoret voivat kohdata ja toimia, niin mä uskon, että heillä on kyky sellaiseen innovointiin, mihin meidän mielikuvitus ei riitä. Itse asiassa aikoinaan, kun mä olin ICT-alan firmassa töissä, niin mä kysyin yhdeltä insinööriltä, että onko tämmöinen mahdollisuus toteuttaa. Se taisi olla joku deittisovellus silloin. Tämä oli 90-luvun loppua. Niin hän sanoi mulle, että kuule, me insinöörit osataan tehdä kaikki se, mihin sinun mielikuvitus riittää. Niin mä luotan tässä myös näihin nuoriin, että he pystyvät tekemään jopa sellaisia, mihin meidän boomereiden mielikuvitus ei edes riitä. Mä voisin tähän loppuun vielä tiivistää sen, mitä mun ystäväni Peter Westerbacka twiittasi, kun mä laitoin tämän raportin tuonne Twitteriin, niin hän twiittasi jotenkin tähän tyyliin, että hyvä juttu, enempäänkin pystytään, Suomella ja Virolla on mahdollisuudet ihan mihin tahansa. Kiitos oikein paljon ja vielä kerran onnea 30-vuotiaalle kauppakamarille.